Anteeksi. Keskeytit minut juuri, kun kuuntelin uutta lempibiisiäni. Mä en muista tän nimeä. Mä rupesin miettimään, miksi tuossa mun kynttiläjutussa on parasta ennen päiväs, mutta sitten mä muistin, että siellä oli alun perin pipareit sisällä. Se varmaan selittää. Tän piti alun perin, mä vaan mietin illalla, että olisi hauska tietää, mikä ihmisillä on. Tiettäkö, että te makaatte vaan sängyssä ja teille tulee ne jutut, ne tosi nolot jutut, mitä te olette joskus tehnyt lapsena ja te ette saa unta niiden takia, niin mä halusin kysyä, että mitä ne on, mutta mä tajusin tänään, että tämähän on vaan paskalle vai. Lovai tai jai tai mitä noita nyt on, hururin se kopio ja Simon ja miksi mulla on kurkussa räkää. No mutta anyways, tänään me selvitetään, mikä pitää just sua siinä niin yöllä hereillä. Mun katsojat tuntien, me voidaan olettaa, että top kommentti on erittäin laadukas. Ja mä olin oikeassa nimittäin sorsa alaviivaa yöllä pitää hereillä. Kädessä oleva santtu piereskelee mun naamalle, joten en voi nukkua. Kyllä on ongelma siinä, että kuumat naiset haluaa paritella sitä. Mä tiedän tämän ongelman. Ehkä mun olisi pitänyt antaa enemmän kuin 2 tuntia aikaa näille kommenteille, mutta minä en tarvitse unta. Osaan kaikki maailman perustiedot ja yritän harjoitella niitä enemmän, että voin toimittaa maailman valtaussuunnitelmaan heti kun pääsen lukiosta. Sillä unelmani on olla maailman mahtavin olento ja tuhota Australia. Niin, ja sitten tietty Santun perässä. Noni, fun. Funny. Funny. Santu, funny. Funny show. Funny show. Olisiko täällä... No okei, itse asiassa toi on tyhmä edes kysyä, onko täällä jotain järkevää. Me kaikki tiedetään, että vastaus on ei. Naapuri panee. Amfetamiini on kanssa ihan hyvä. Haha, pitti, haha. Funny joke, funny joke. Miksi ei kahvi? Miksi ei kahvi? Funny joke. Se fakta, että en ole vieläkään löytänyt mun koiraani. Ajattelin huomenna kysyä kiinalaiselta ystävällä, missä koirani mahtaa olla. Kutsun mun kiinalaisen kaverin kylään ja nyt en löydä mun koiraa mistään. Hei Olavi. Niin, ei kiinalaiset vie sua. Trap hentai. Mutta traps are gay though. Sä voit yrittää kiistää tätä faktaa, mutta pippeli yhtä kuin homo. Mä yritin sensuroida tästä videosta joka ikisen kirosana ja se toimi. Mulla on mainokset siinä. Mut sit mä tein saman tälle, joka tulee tätä aikaisemmin, mut mä niin kun menin taakas ja editoin siitä jokaisen kirosanan pois. Ja se ei toiminut. Ja mä oletan, että se johtuu siitä, että siinä on kuva Joni Hesselgrenistä imemässä kurkkua. Mutta mä en ole varma. Joten me tehdään sama tälle. Mä yritän editoida jokaisen fitun ja paikan pois. Mutta mä en ole vielä päättänyt, käytäks mä sound-efektiä vai sitä normipiippausta. Tai ehkä zombi bro Minecraftista. Rainbow Six Siege ja osu, mutta... Osu on paikkapeli. Te voitte yrittää kiistää tätä faktaa iteltänne, mutta osu on paikkapeli. No kun mä ja Santtu ollaan oltu jo yhdessä niin kauan, niin me yleensä katsotaan Netflixiä ja heitetään pikeneitä Olavin naamaan. Jokes on you, Santulla on nykyään tyttöystävä, niin se et voi olla se. ES on myös valid vastaus. Mua pitää hereillä se, että lähikaupassa ei ole ollut 2 päivään ES:ää. Miettikää, miten on mahdollista, että K-kaupassa ei ole ES:ää. Muumien mörkö. Okei, mä muistan, me mentiin muumimaailmaan ja siellähän on se mörön luola. Jonnet ei muista, kun mörön mä käytän tota Jonnet ei muista varmaan vähän liikaa, mutta Jonnet ei muista, kun se luola oli kylmä. Niin kun ne jäädytti ne seinät. Nykyään siinä on vaan semmosia tyhmää styroksia, joka näyttää siltä, että se olisi jäädytetty, mutta se oli oikeasti jäässä. Niin, se oikeasti kuumotti mua aika paljon se mörkö siellä, kun mä olin tosi pieni. Puhelin kautta PC. Tämä on myös valid vastaus, koska no te tiedätte, te olette koneella, sit päätätte, no niin, nyt on aika mennä nukkumaan, ja sit oikeasti menette vaan selamaan puhelinta sänkyyn, ja sit tuutte takas koneelle. Nukun. Mutta se ei pidä sua hereillä yöllä. Nukkuminen on hereilläolon vastakohta. Kissa. Kissa toi ihan perseestä. Meillä oli kissa. Restin piisas Katariina. Katariina oli... Se kyllä eli pitkään. Se oli kai joku 20-kymppinen legit. Kukaan ei tiedä, kuin vanha se oli, koska se oli löytökissa. Mutta se oli tosi vanha. Se oli vanhempi kuin minä. Se tuli välillä aamulla istumaan mun naamalle ja pieras. Kissan pierut haisee ihan vitun pahalle. Koiran pierut on paljon... niin kestettävämpiä, mutta kissan pieruissa on se joku juttu. Mä en tiedä, mikä se on. Se, että olemme simulaatiossa ja mikään ei ole totra. Okei. Okay. Tää oli uskottavaa, kunnes sä sanoit totra. This would have been a funny joke. Paitsi, että se ei oo vitsi. Me eletään simulaatiossa. Mikään ei oo todellista. Mikään, mihin sä uskot, ei oo todellista. Miten sä luulet, että tää ilmestyy tyhjästä, tää universumi?
Joku tuo alkuräjähdys. Ei, silloin käynnisti simulaatio. Me eletään simulaatiossa. Mikään ei ole todellista. No Nut November. No tää on myös hyvin valit vastaus. Miten sun No Nut November on mennyt? Mä en oo kysynyt tätä hetkeen. Älä kysy takaisin multa. Älä kysy, miten mun No Nut November meni. Asiasta ei puhuta. Tää on vaan simulaatiota, se ei ole todellista. Se ettei Jusu uppaa kaksi kertaa. Ymmärrätkö sä kuinka... Tää on nyt paras, mitä te saatte. Ymmärrättekö, mä kuvasin yhdessä päivässä 5 videoa, joista mä skräppäsin 2. Niistä vaan 3 päätyi YouTubeen asti. Seuraavan päivänä mä tein 2. Sitten mä tein 1 ja tänään mä tein 1. Ja nyt mä saan vihdosta viimein olla rauhassa viikonlopun jokin jälkeen, mä tein sen uudestaan. CS ja YT. Paitsi, että pelaako kukaan enää oikeesti CS? Näin mä 500 000 ihmistä on pelannut CS. Möljö. Mutta tämä on väärä vastaus, sen pitäisi olla ES. ES, ja jos ES on loppu, niin Red Bull on hyväksyttävä vastaus. Koska Red Bull on melkein sama asia. Se vaan maksaa 3 kertaa enemmän. Jesse Eronen ja kaikki hänen naiset. Missä Jesse Eronen on? Milloin te olette viimeksi kuullut Jesse Erosesta? Muuten. Menikö se suljetulle, koska semmoisen kuvan mä ainakin näin. Jesse Eronen speaks English. Hello, this is Jesse Eronen. Today is 31st. Mikä toi ääni oli? Vittu demoni sielo. Is. Sun videot. No ne voi katsoa aika nopeasti läpi. Et me ollaan muuten 83 koossa. That's pretty nice. That's only 17 000 tilaajaa jäljellä. Mä olin muuten, tää on muuten jännä. Jos me mennään SuomiTubeen, me katsotaan täältä suomalaiset kanavat. Kuka on saanut eniten tilaajia 7 päivän aikana? Kattokaa kuka on numero 7, se on minä. Mä oon Pakban. Mä oon heti Pakban takana. Ja mulla oli eilen 3000. Miksi te ootte ruvennut hidastaa vauhtia, jos tilatkaa mun kanava? Joo. Ihan just imus servattu. Ketä nää on? Kuka on Memenade? Aaaa! Onks tää Suomesta? Sijainti Suomi. Onks tää se, joka on tehnyt Finland memes, koska se selittäis? On. Se on tehnyt nää Finland memes videot. Lightning vastaa kahvia bensiini, mutta Lightning saat auto. Kahvi ei tee moottorille ihan järkyttävän hyvä. Okei, mä tiedän, no kai se vähemmän tekee ihmisen keolle, mutta mä luulen, että kävis aika epätasaisesti auto, jos sinne kaataa kahvia. Ja sitten se menis ihan vittu lujaa. Sekin on mahdollista. Onko kukaan kokeillut? Mistä tiedät? Kahvia peri. Haluatteko te kuulla hassun vitsi? Mitä Vesa-Matti Loiri sanoi, kun otti kahvia? Pistä pintaan. Pistä se huve. Puhelin. Puhelin. Se on. Seurakkaa at Jusun meemit. Tekeekö kukaan muu näin aina, kun ne istuu koneella? Hakkaa vain tuota Windowsia. Koska mä teen aina näin, kun mun tylsää. Ai. No ja kaikki samoja vastauksia. Tulisiko tänne uusia vastauksia, jos me päivitetään sivu? Muuttuuko top-kommentti? Ei. Tänne vaan on lisätty Minecraft. Pelot 2.p. Terveisin lumimyrsky. No se, että mä oon vittu kipeenä. Kannattaisiko olla olematta kipeenä? Mun ukki pitää mut hereillä. Oma mieli, kun voi miettiä mitä vaan. Kelkkaa, että voitte miettiä ihan mitä vaan maailmassa. Niinku ihan mitä vaan. Semmoista niin kuin mullistavaa ja järkevää. Ja sitten 3 aamuyöllä te mietitte, että onko tää purkki vai tölkki. Koho, nyt sun pitää jättää tälle videolle like ja tilata mun kanava. Niin me päästään 100 000 pian. Ja sitten, en mä tiedä, mun pitää puhua tässä vielä, että mä saatan 10 minuuttia. Kelakkaa, mulle vaan tuli postissa kirje, että moi, sulla on lääkärin aika. Sitten mä oon silleen, ok, en tiedä mihin tää liittyy. Ehkä mulla oli angiina vähän aikaa, niin ehkä niillä on siihen jotain uutta asiaa. Emt, vähän random. Sitten mä meen sinne, ja ne on siellä silleen, että niinku siellä on lappu ovella, että tämä on kiinni 12.30 eteenpäin, ja mulla oli aika 13.10. Mä oon silleen, että aha, ok. Ja sitten mä soitan sinne ja ne sanoi, että mulla ei ole koskaan ollut aikaa, niin kuin uutta aikaa tulevaisuudessa tai menneisyydessä. Niin miksi tuossa mulle tuli kirje, että mulla on uusi lääkärin aika? Eihän tässä ole mitään järkeä.
Tässä on tulevaisuuden Jusu, ja nyt minä sain tietää, että vahingossa menin väärään lääkärikeskukseen, koska mulla oli se viime lääkärin aika tuolla, mutta sitten uusi oli eri paikassa, ja mä menin väärään paikkaan, ja se oli se syy.